Keihään päävalmentaja Tero Pitkämään henkilökohtainen valmentaja Hannu Kangas siinä keskellä miettiväisen näköisenä ja miettimisen aihetta varmasti monenlaista on nyt mielessä. Koski Vähälän hyvät otteet totta kai ja Ruuskasen 80 ilahduttavat Tero Pitkämäeltä. Varmasti me kaikki odottelemme parempaa, mitä tänään toistaiseksi on nähty. Tässä kolmannen kierroksen heitto hieman sinne vauhtiradan vasempaan suuntaan tälläkin kertaa, mutta nyt tulee jättiveto! Nyt tulee jättiveto! Mistä ihmeestä se lähti? Pitkämään kädestä 90 ja nyt on syytä tuuletella. Varmasti kaikki viimeisetkin murheet karisevat tällä repäisyllä. Olipa hurja, se karkasi taivaan tuuliin, mutta lentää pitkälle. Siitä se lähtee aivan sinne vasemmalle ja niukasti ehkä Vaaksan verran tossu pysyy viivan oikealla puolella. Tummia pilviä hipoen Pitkämäki täräyttää huikean kaaren 91-23. Se on vain 6 senttiä Greerin kauden parhaasta. Olipa hurja veto 30 senttiä miehen ennätyksestä. Se tuli kuin tilauksesta. Valtava keihäskaari Pitkämäeltä.